syksyllä, kun auringon lämpö vielä lämmittää ja poistaa yön usvan, on paras hetki ottaa valokuvia tiettyihin tarkoituksiin. Silloin ne jyrkkyydet ovat pieniä, kuviin tulee omanlaista tunnelmaa. Tänään on pitkälle tänne puoleen päivään ollut Etelä-Karjalassa kova sumu. Se ei ole vieläkään tuolta järveltä hälvennyt. Kävin kuvaamassa elämää, ihmisiä, maisemia pitkästä aikaa. Mulla on tapana muutaman kerran vuodessa kuvata elinympäristöäni. Yhden huomion mä tein, siitä on 7 vuotta, kun mä esitin kunnalle tämmöisen vetovoimatekijäehdotuksen. Mä ehdotin, että kunta katkaisisi tästä tai poistaisi kaikki puut peukaloa vahvemmat tästä keskustan alueelta. Eli kunnan keskusta-alueesta tulisi puuton. Se olisi sellainen vetovoimatekijä, jota tultaisiin pällistelemään kauempaakin ja sitä kautta tulisi kunnalle tuloja, kun kävisivät kahvilla savitaipaleella tai käyttäisivät mahdollisesti muita palveluita. No sen jälkeen tämä suuntaus on jatkunut, mutta hieman menetin toivoani tämän ehdotuksen suhteen. Sitten tuli kuitenkin esimerkiksi Saimaalla Hietaniemen avohakkuu rantaan asti aivan tarpeeton. Siellä ei ole tapahtunut yhtään mitään. Päinvastoin siinä on ollut kaunis suppa. Tasoiteltiin maansiirtokoneella ja tämä puitten kaataminen on kunnassa jatkunut. Nythän on Euroopassa se suuntaus, että jo ilmaston lämpenemisen takia istutetaan puita ja Euroopassa alkaa olla seuraava vaihe menossa, että kaupungeissa poistetaan asfalttipintoja, koska ne keräävät lämpöä. No tänään huomasin taas, että toivoa on, puita on kaadettu. En tiedä minkä takia maiseman avaamiseksi tai miksi, mikä on syy, sitä en tiedä. Joku sen kannonkin kuvasi niin, että näkyy, että mistä ne on otettu. Tuskin mun elinaikana tätä saadaan ihan puuttomaksi, mutta suuntaus on kuitenkin siihen suuntaan.